Moi kaikki! Moi! Eli tänään me kuvataan Most Likely to Tag, eli kumpi todennäköisemmin tagi haaste. Eli mennään suoraan. Kumpi todennäköisimmin olisi koko päivän hiljaa? Mä en pysty siihen. Mä kyllä näkyykö tää mut Vilma? Anu. Mä en pysty siihen. En mä oikein kyllä ehkä. Ei! Mä oon näin! Okei, joo. Mä en pysty siihen Vilma. Mennään eteenpäin. Kumpi todennäköisemmin olisi viikon ilman puhelinta? Mä en pysty siihenkään. Mäkään sen takia mä laitoin sut. Sitä pystyy, jos joku hommaisi muuten, mut Vilma. No joo, totta muuten. Koska mä uuden. Niin. Hei, kato. Sanot sun vanhan puhelimen, niin sulla on sun nykyinen puhelin käytössä. Toi on totta. Aika ovelaa. Okei, eteenpäin. Kumpi todennäköisimmin tulee 1000 euroa nopeammin? Riippuu vähän kenen rahat. Jos ne on mun rahat, niin ei sit. Jos joku muu, niin sit mä. Minä. Todennäköisesti ehkä Vilma. Kumpi todennäköisemmin ostaisi kaikki vaatteet Kirppikseltä? Mä en ostanut ikinä mitään Kirppikseltä, enkä tiedä tuunko ikinä ostamaankaan. Sieltä saa hyvä vaatteet. Niin oli. Kumpi todennäköisimmin nukkuisi koko päivä? Joo, selvästi mä. Kyllä. Oikein radioaikaisesti. Niinpä. Mä oon yhä aikaa silleen. Sitten mä laittan joku 80 viestiä sinne, nähdäänkö nää? Mitä teet? Oot herännyt jostain? Katot sille yhdeltä. Kappas. 8 aikaa on laittanut viestiä. Niin. Ups. Kumpi todennäköisemmin pitäisi samoja vaatteita koko viikon päällään? Mä oon suosittu. Mä vaihan, niinpä. Mä vaihan niin monta kertaa, saatan vaihtaa päivässäkin tosi monta kertaa jo vaatteita. Niin. En mä pystyisi pitää samoja vaatteita koko viikkoa. Kumpi todennäköisimmin luopuisi omasta sängystä? Anu, koska mä en luopu omasta sängystä, niin missään hinnalla. Mä pystyisin kyllä nukkua jossain sohvalta tai jotain. Niin, paitsi mun vuodensohvalla. No se oli kova! Se oli Tyyppi tulee keskellä yteviin. Ilma, mä en pysty nukkua tästä. Sit sä katot mua silleen. Olen niinkö. Sori. Ja sielläkään Anu on ollut mielessä. Anu on nukkunut mun sängyssä. Mä oon nukkunut yli siinä sohvalla. Kiitos tästä! Vaatit laatua. Kumpi todennäköisemmin värjäisi hiukset joksikin neon väriseksi? Menipä hassusti nyt tuo lause. Kyllä, se olisi Vilma. Mä en pysty siitä tekemään sitä, tykkään mun hiuksista. En mäkään pystyis. Ehkä sille niinku ei kestovärillä, mut en mä kyllä tiedä pystyisikö mä niinku silläkään tai silleen. Silleen. Niin, mut enemmän Vilma. Niin. Ei kun Anu. Eteenpäin. Kumpi todennäköisemmin ryhtyisi näyttelijäksi? Ehkä mä. En mä tiedä. Anu. Moi. Eli kumpi todennäköisemmin menisi naimisiin Julkkiksen kanssa, ja mä uskon, että se on mä. Mä. Justin, I'm waiting for you. No. Mä menisin naimisiin. Ehkä Zac Efronin tai Harry. Joo. Tai Harry. Ei, Zayn. Mut Se on Zayn on varattu. niinku mun mies. Ei. Onko Zayn on varattu? Ei, se on mun mies. Mä tapaan sen naisen. Mä pistän joku muu tappamaan sen naisen, mä en juo. Gigi Hadid tapaan sinut! Minä! Minä.
Uskokaa tai älkää, se on mä. Katsotaan joku päivä, kun mä oon naimisissa jonkun naapurista. En tarkoita veljes. Toinen huono vitsi. Silti mä nauran. Kiitti kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videossa. Muista laittaa peukut ylös ja tilaa kanava ja me nähdään ensi videossa, niin kuin mä taisin sanoa jo. Adios! Se miehän meni hyvin. Kyllä. Joku on niinku olevina, tai niinku ei oo oikeesti hauskaa, joka laittaa jonkun, niinku se tyyppi on laittanut se vaikka kuinka semmos naurujuttua. Joo. Ja sit niin sä katot siis silleen, sit katot sit joku 50 nauruhyviä vaan silleen, onpa hauskaa. Joo. Ja sit oot oikeesti silleen, tosi hauska. Silleen Mut joo, okei.